Hei kaikille Turkista, minun nimeni on Ali Ergene. Olen tällä hetkellä vuoristokylle Kuşlarbeli'nestä. Ilmeisesti vaikea ääntää suomalaisille. Se tarkoittaa lintumäki suomennettuna. Täällä takana näkyy kylänjohtajan asunto. Sään kylänjohtaja on minun tätin mies. Täällä me ollaan käymässä ja mä kuvaan teille tästä kylästä vähän maisemia ja niitä vanhoja taloja niin sanotusti. Täällä ei paljon ihmisiä asuu ja kaikki ovat muuttuneet nuoret sinne kaupunkiin työn perään. Täällä asuu vanhukset ainoastaan. Joo, lähdetään katsomaan vähän maisemia. Näytän teille vähän kylänjohtajan asuntoa tai taloa ulospäin. Niin tämä on vasta rakennettu muutama vuotta vanha, että tämä ei ole hirveän tyypillinen talo. Ja tyypilliset talot on kivitaloja täällä vanhan talon perustuksella. Näkee, että tämä on jo uudestaan rakennettu. Ja täällä mitä sitä kyläelämä on, niillä on oma piha ja luomu, vihanniksia ja muita ne kasvattaa täällä. Että mä vähän haluan näyttää teille niitä kasviksia täällä. Papuja näkyy. Papu on istutettu. Tietenkin turkkilaisten pippurit, paprikat, tulisia ynnä muuta. Ja edelleen täällä näkyy. Nyt on syksy täällä, että ei se paljon varmaan vihanneksia näy, mutta mä mitä näytän teille, mitä minä tunnistan. Tämä taitaa olla kurpitsa tai kurkku tai jotain vastaava, ne on samannäköisiä tai voi olla hunaja melonikin, että kun en näe hedelmä, en pysty erottamaan, ne on vähän samannäköisiä, että joo, tää on jo hunaja, näkyy, tossa on hunaja, täällä on pikkunenkin on, näkyy, näette, juu, hunaja se, vis, hunaja, ei, hunaja meloni, hunaja sanon. Joo, tomaatti, en tiedä. Toi on joku muu hedelmä, aivan me sanotaan, en tiedä mitään suomeksi. Mä tunnistan, toi taitaa olla luumu, puu. Pieni on istutettu ja täällä on muitakin. No, paprikoita on aika paljon, tomaattiakin löytyy. Tässä on hunaja melonia, täälläkin on, näkyy. Tomaattit, vihreä tomaatti täällä. Tuolla kyläläinen mummeli istuu tuolla tien reunasta, näkyykö? En tiedä. Kaukana tosta. Siinä on vuoristo, lehmät on tullut kotiin. Täällä on valkosipulit ilmeisesti, tai sipulit, mutta näyttää olevan ne on valkosipuleita. Täällä. Ja kukkia tietenkin. Täällä kissat kuuluu. Kissatkin kuuluu tähän elämään. Toi on viikuna, puu, pieniä viikunoita. Vähän näkyy. Huomaatteko? Näistä vähän näytän teille. Viikunapuu. Pikku grilli täällä on tietenkin. Tuolla on toinen grilli. Täällä on joku pikku varasto siinä. Ulkovarasto tehty. Täällä on paljon kasviksi. Kukkaa ja paprikaa ja niitä muitakin. Onko sitten salaattia taitaa olla?
paprikat tietenkin. No hyvä. Hännän päässä on kielletty. Täälläkin on pikku kasvimaa. Toi näkyy olivipuu. Mä mennään kuitenkin tonne päin. Toikin on joku hedelmäpuu. Saattaako olla aprikoosi tai vastaava, mitä mä tunnistan. Täälläkin on ollut kesäksi tomaatit. Ne on kuivuneet. Ja täällä on tietenkin valkosipulit ja sipulit ilmeisesti. Ja tuossa on olivipuu, mitä mä sanoin. Nämä on vielä vihreitä. Oliivi. Vihreät oliivit. Täällä. Ja tietenkin papuja. Ne on pystyssä olevat papuja. Tässäkin joku taime, puutaime. Tuolla on granaatti, omena. Se on vähän kärsinyt näköinen. Munakoisia. Täältä näkyy. Tuonnekin on pikku taimen istutettu. Niitä kastellaan ja en tiedä mikä se on. En pysty tunnistamaan täältä päin. Ja täällä on tyypilliset talot. Näkyy Vuoristokylän kivitaloja. Tuolla ei ketään asu enää. Ne on melkein tyhjillään. Ja täältä näkyy kylä. Talot ehkä paremmin. Mä laitan vähän lähikuvaa. Ilmeisesti lähikuvasta näkyy vähän paljon paremmin toi kylän yleisnäkymä. Ja näytän uudestaan tämä tyypillinen talo teille, että kivitalo. Tällaisessa paikassa ollaan ja tää on vähän poikkea, niin kuin huomaatta, että tämä talo poikkea muista tyypillisestä Vuoristokylän taloista. Niitä muitakin on olemassa, niitä huomaa. Tällaisessa paikassa minä olen.